painoraja siis 77 kiloa. Voidaan jo puhua, että tässä on aika isot ukot häkissä. Joo, kyllä varsinkin veikkaan, että Tonteri näyttää aika kookkaalta. Kyseiseen sarjaan varmasti on ollut kovat painovedot Mutin miehellä. Ja tämä voi olla tietysti yksi Johan Vänttisen ase, että jos Tonteri on vedellyt viime aikoina painoja kovasti alas, niin hän ehkä voisi aavistuksen verran väsähtää sitten, mitä pitemmälle matsi menee, mutta katsotaan, miten homma lähtee liikkeelle. Vänttinen, ainakin vanhempi, niin on kaikilla osa-alueilla tosi hyvä, mutta hyvin vahvalta ja voimakkaalta tämä Tonteri näyttää sitten Johaniin verrattuna, mutta katsotaan, miten homma lähtee etenemään. Joo, Juhan lähtee tähän otteluun tosiaan melko vapauttelumielessä erikoisella otteluasentolla. On erittäin pystyssä ja tuossa hiukan takimaisialan varassa, eli siinä näkyy miehen tainyrkkeilytausta. Tonterilla puolestaan vähän tämmöinen perinteisempi, nyrkkeilyllisempi otteluasento, sallii vähän paremman liikkeen ja tuolla pistohyökkäyksellä tuo Tonteri onkin lähtenyt tätä ottelua näköjään rakentamaan. Tonteri liikkuu herkästi päkiöillä, hakee etäisyyttä ja nyt tulee nuoremman Vänttisen alapotku ja sen jälkeen hän luistelee alta pois. Tietysti Vänttinen kun pitää painoa tuolla takajalalla, niin sitten jos Tonteri lähtee noita taimaisen jalan alapotkuja heittämään tuohon etujalkaan, niin siinä saadaan blokki nopeasti aikaiseksi. Aika vihainen on myös Vänttisen potku, eli tuleeko tästä nyt sitten kahden miehen pystytaisto tänään? Joo, siinä on varsin erityyppiset tyylit kummallakin ottelijalla. Tonteri selkeästi nyrkkeilyllisempi ja Vänttinen luottaa puolestaan omiin potkuihinsa. Mielenkiintoista nähdä, mihin tämä johtaa. Toistaiseksi niin Tonteri vienyt aika hyvin nuo tilanteet, hyökännyt hienosti eteenpäin, vienyt tilan pois ja saanut muutaman ihan napakan osuman. Kyllä, ja noissa jälkitilanteissa pitää Vänttisen olla tarkkana, kun heittää kovan alapotkun, niin tosi vihaisesti ja nopeasti lähtee Tonteri lyönneellä heti liikkeelle. Ja nyt lyödään jo ristiin, ja tässä otetaan jo vähän riskiäkin puolin ja toisin. Ja sieltä taas Tonteri tulee yllättävän nopea kätinen tähän 77 kilon sarjaan on Tonteri. Ja nyt katsotaan sitten herrojen painikuviot. Ei lähde Tonteri viemään tilannetta mattoon, vaan nostaa itsensä pystyyn ja homma jatkuu. 2.30 ensimmäistä erää menty, mutta erittäin hyvä tempo ja nopea vauhtinen on kahden suomalaisen kamppailu ollut tähän mennessä. Oi. Ja sieltä tulee sitten tainyrkkeilijä ajoitettu potku ja nyt on kyllä Tonteri tennän out kunnossa. Tällä kertaa ei ehtinyt lyömään sinne väliin ja olihan pommi. Siinä oli yksittäinen takajalan kiertopotku, mikä osui niin sanotusti maaliin ja selkeästi niin tuomari ehti keskeyttää hyvään saumaan, ettei ehtinyt syntyä sen enempää tuhoa. Siellä velipoika Markus Vänttinen, Jaakko Dalpakka, Porvoo tainyrkkeily seuraa edustavat silloin kun tainyrkkeilyllä otetaan ja tossa tulee. Ja kun nähdään, niin ei siinä pahemmin Tonteri vastaan juossu, ei ihan leukaan onneksi osunut ja tämä tarkoittaa sitä, että Tonterikin tuolta suht nopeasti nousi pystyyn, mutta olihan hienosti ajoitettu ja kyllähän on esimerkiksi UFC:ssä nähty tämä brasilialainen Hirmu Karateka, niin aika pitkän matkaa hänkin hallitsi noita painavampia sarjoja nimenomaan tuolla hyvin ajoitetulla taimaisen jalan ja etumaisen jalan yläpotkulla, mutta olihan Juha Vänttiseltä aika hieno näyte hänen pystyosaamisestaan. Harmi vaan, ettei nähty, että minkälainen painimies kaveri